No niin, siinä on meidän suihkulähde nyt. Se on vaimo sitä vähän siinä parannellut. Itse toin siihen justiin tuon suihkun, kun oli talvella mennyt rikki, niin korjasin sen ja laitoin tuohon paikalle. Niin nyt on suihkulähdekin aika snätin näköinen. Katsotaan, miten nuo on talvehtinut nuo, mitä siihen tuotiin. Siinä on 3 tuijaa ja joku kataja sitten. Toi on ulkomailta tullut tuonne taimistoon tuo kataja, että en tiedä onko se talvehtinut. Vähän näkyy ainakin, että olisi latvat. Onko ne paleltunut vai kärähtänyt, sitä en tiedä kumpaa on, mutta kyllä suihkulähde on ihan nätin näköinen, kyllä täytyy sanoa. Oikein mukavan näköinen on. Siihen tulee vissiin vieläkin kiviä tuolta pellosta. Meidän tulevasta kasvimaasta on kerätty nuo kivet, että vähän tuli kiveystä siinä tehtyä samalla sitten, kun noita vaimo sieltä keräisi. Minä olen ollut puuhommissa, minä en ole tähän kerrottu paljon paneutumaan ollenkaan. Niin antaa nyt vaimoksen vaan hoidella ihan omia aikojaan. Mutta ihan näkin näköinenhän tuo on tuo. Ei mitään valittamista todellakaan. Siinä se. Tuosta noista aurinkokennoista tulee siihen virta, että tavallisella sähkövirralla aurinkokennoista menee tuohon leikkimökkiin. Siellä on tuo inverteri ja siitä sitten tulee tuota niin sähkö. Ei tarvitse vedellä tuolta pihara tai tuosta niin talorakennuksesta, niin ei tarvitse vetää erikseen sähköä, kun saa ottaa tuosta leikkimökistä vaan, niin ei tarvitse pitkää piuhaa siihen laittaa. Täällä sinivuokko näkyy ainakin kukkivan jo. Siinä oli vissiin valkovuokkoakin, mutta tuota niin sinivuokkohan nyt kukki aikaisemmin, että valkovuokko on vähän vissiin huonosti lähtenyt kasvamaan. Mutta tämmöinen tämä meidän suihkulähteemme on nyt. Noin.